Tervetuloa seuraamaan Keski-Pohjanmaan kulttuuriportaalin Kulttuuri-TV-lähetystä. Tällä foorumilla on tarkoitus tänään ja tulevaisuudessa keskustella maakuntamme ajankohtaisista kulttuuriin liittyvistä asioista. Tässä ensimmäisen lähetyksen teemana on rajalla oleminen. Miten sinä Keski-Pohjanmaan maakuntamuseon KH Reilundin-museon johtaja Kristiina Ahmas kuvaisit tätä rajalla olemista museon näkökulmasta? Museon näkökulmasta se varmaan lähinnä koskettaa tätä meidän ITE-museon teemaa. Eli meillä on tarjolla taidetta, joka itse asiassa on virallisen taiteen, virallisen kulttuurimääritelmän ulkopuolista outsider-taidetta. Ja sisältönä toimimme sitä kautta rajalla siinä virallisen taidemuseon ja sitten tällaisen outsider-museon rajamaastossa. Annika Mylläri, sinä johdat Kokkolan West Coast Operaa sen taloutta toiminnan johtajana. Ja myös teillä on tätä sisältötuotantoa vahvasti uutena tuotteena täällä meidän maakunnassa. Miten sinä koet rajalla olemisen? No tietysti festivaalithan on aina rajalla, koska festivaalit on monesti tällaisia vapaita ryhmiä tai vapaita järjestäjiä, freelancereita, jotka ei ole missään välttämättä, jotka eivät saa palkkaa siitä festivaalin tekemisestä välttämättä, saattavat olla muualla töissäkin, tai saavat jonkun verran palkkaa osan vuotta, niin kuin esimerkiksi meillä. Ja kuitenkin me tuotetaan ammattimaista tapahtumaa, eli me todellakin ollaan siinä rajalla, että meidän taloudellinen tilanne on tosi epäammattimainen ja meidän tuote on ammattimainen. Tämä rajalla oleminen, sen tuottamiseen kytkeytyy totta kai raha. Mikä on rajalla olemisen sellainen sietokyky? Kuinka tällä hetkellä pystyy rajalla tuottamaan taidetta? Se on kyllä ihan tulisieluista kiinni, että lähes kaikki festivaalit myös täällä meidän alueella toimii ammattifestivaaleja, Kokkolan oopperakesä, talviharmonikka, talvitanssit, Lohtian kirkkomusiikkijuhlat. Ja me ollaankin liittouduttu tällaiseen yhdistykseen Kokkola Events Karleby, jolla me yritetään vähän yhdistää näitä meidän markkinointia, tällaisia toimistotehtäviä, että se tulisi vähän halvemmaksi kaikille, ettei kaikki tee samoja asioita omilla rahoillansa. Mutta taiteen tuottaminen on hankalaa, koska me halutaan laittaa se kaikki raha, saatavilla oleva raha siihen itse taiteeseen, siihen teokseen, mikä se sitten onkin. Ja sitten se normaali toiminta, kuitenkin koko vuosi menee tähän suunnittelemiseen, kaikenlaista työtä joutuu raportoida, paperityötä on aika paljon ja siihen ei välttämättä olekaan niitä palkkarahoja. Että kyllä me se taide ollaan saatu tehtyä, mutta sitten me tehdään talkoilla melkein kaikki muu. 90% festivaaleista Suomessa tuotetaan talkoilla, eikö se ole aika kestämätön tilanne? Onhan se kestämätön ja sietämätön. Se vähän riippuu festivaalista, koska joissakin se talkootyö on hyväkin asia, se tuo siihen festivaaliin sellaista tiettyä sisältöä. Meillä on ollut kannatusyhdistys mukana, hoitavat kaikki aina harjoitusten tauottamiset, kahvit, ruuat, siivoamiset, takatilat, pitävät yleistä ilmapiiriä, ovat siellä äiteinä, kun meillä tulee paljon vierailevia taiteilijoita, kuskaavat, siivoavat heidän asuntojansa ennen kuin he tulevat ja näin edelleen. Ja se on ollut meille tosi tärkeää ja tarvittavaa. Ja mä luulen, että muilla festareilla on vähän sama tilanne, että siellä niin kuin itse festarin aikana se järjestelyhomma on monesti talkoolaisilla, mutta mä luulen, että monet talkoolaiset kyllä saa siitä itsellensä sisältöä. Että se ei välttämättä ole huono juttu, mutta jos se on niin kuin 90%, niin sehän on tietysti jatkuvuus ja tuommoinen kehittyminen ei tapahdu, koska kuka on vastuussa. Entäs maakuntamuseossa? No, te olette taiteellisesti rajalla. Aivan oikein. Me ollaan sisällön kannalta rajalla. Jos verrataan tähän oopperateemaan, niin oopperahan korkeakulttuurin toimija sinänsä niin kuin tuotteen osalta, mutta mehän ollaan sitten taas niin kuin sisällön osalta me ollaan rajalla. Ja silloinhan tietysti kysymys on aika paljon siitä, että me saadaan virallisena museona, me saadaan tietynlaista rahoitusta ja ymmärrystä ja tukea, mutta se, että millä tavalla vakuuttaa rahoittaja siitä, että tämä meidän rajalla oleva teema tai jopa virallisen kulttuurin ulkopuolella oleva teema, että sekin olisi sisällöllisesti hyväksyttävä. Ja siinähän tietysti tullaan sitten siihen keskusteluun, että miten valtio siihen suhtautuu, miten kaupunki siihen suhtautuu. Ja me ollaan tavoittelemassa tällä hetkellä virallista asemaa tälle meidän rajalla ja ulkopuolella olevalle teemalle, eli ITE-museolle
haluamme valtakunnallisen erikoismuseon aseman, jolloin me haetaan valtiolta sitä hyväksyntää. Me nähdään nimittäin, että meillä on olemassa myöskin tämmöinen kansainvälisesti kiinnostava tuote, kansainvälisesti kiinnostava toimintamalli. Eli olemme ainut Skandinaavien museo, joka pitää pysyvästi sisällänsä outsider-teemaa. Tässä taloudellisessa tilanteessa niin kuitenkin kulttuurin riskirahoitusta, sitä ei ole näköpiirissä. No huonolta näyttää todella, että siis rahoituksen kanssa kamppaillaan jatkuvasti. Museot on perinteisesti olleet Suomessa erittäin heikosti rahoitettuja ja tulevaisuus ei näytä lainkaan valoisalta. Eli silloin lähdetään siihen suuntaan käymään keskustelua, että millä tavalla voidaan niin kuin näiden virallisten rahoituskanavien ulkopuolelta hankkia rahoitusta näinkin viralliselle laitokselle kuin instituutiolle kuin museo. On puhuttu paljon muun muassa museon vapaaehtoistyövoimasta. Nyt verottaja on kiinnostunut vapaaehtoistyöstä. Mitenkä ajattelitte tämän vaikuttavan asiaan? Voiko museo nyt sitten siirtyä vapaaehtoistyöhön entistä enemmän ja onko siihen edes haluja? Ja kun verottajakin on vielä kimpussa. Niin tämä on periaatteessa, voidaan sanoa, että tämä on eräänlainen tabu, tämä vapaaehtoistyö tällä hetkellä. Museoliitto on linjannut aikaisemmin niin, että vapaaehtoistyö museoissa ei ole hyväksyttävää. Silloin on ollut kysymys enemmän tämmöistä ammattiyhdistysnäkökulmasta, että turvataan ammattilaisille työ. Mutta nykypäivänä ymmärtäisin, että yhä enemmän mennään tähän vapaaehtoistyövoiman käyttöön. Meillähän on ETT eli Viisaaren tietotoimisto, joka perustuu tähän vapaaehtoistyöhön. Jos sitä lähdetään verottamaan, niin meidän innovatiivinen toimintamalli kyllä romuttuu siinä valitettavasti. Annika, onko Kokkolan oopperatoiminta tai Kokkola Events Karlebyn festivaalituottajien toiminta vaarassa talkootyön verotuksen mahdollisesti kiristyessä? Ilman muuta se vaikuttaa suoraan varmasti siihen, mitä pystytään tuottamaan sitten, että jos aletaankin maksamaan veroja tai jotain palkkoja, osioita, niin silloinhan ei ole varaa tehdä yhtä laadukkaita ohjelmia. Että silloin siihen sisältöön kyllä puututaan tavalla, joka ei ole suotavaa, koska mun mielestä laadukas taidekulttuuri kuuluu ihan kaikille. Ja miksi tuollaista verotettaisiin, jos ihmiset haluaa olla toiminnassa jollain tavalla mukana. Amerikassa kelpaa sairaaloissa Candy Stripersit saa mennä sinne vapaaehtoisena töihin jakamaan kahvia potilaille ja se on ihan mahdollista, mutta meillä ei ole mahdollista tämmöinen, että se on jotenkin ikävä ja tylsä näkökulma mun mielestä. Urheiluseurat on tähän kovasti reagoinut. Löytyykö kulttuurin puolelta urheiluseura henkeä lähteä vastustamaan talkootyön verotuksen kiristymistä? Toi on aika hyvä toi urheiluseura näkökulma. Voidaan ajatella, että on olemassa urheilupuolue jopa. Eli urheilutoimijat pitävät toinen toistensa puolia aina. Urheilu on urheilua ja sille löytyy puolesta puhujia kulttuurin kentällä tämmöistä kulttuuripuoluetta. Ei ole, vaan kulttuurin toimijat on sirpaloituneet joko oman taiteen lajinsa sisälle tai muihin ryhmiin. Ja mä luulen, että siinä on kysymys aika paljon siitä, että kulttuurin tämmöinen sankaritaiteilija, sankariaikaansaaja on aina yksilö. Silloin koetaan hirveän vahvasti sitä, että nämä kilpailevat toinen toistensa kanssa. Ja minusta siitä ei lainkaan ole kysymys, vaan sen sijaan se, että jos meillä on paljon kulttuuria tarjolla, kulttuuritoimijat ja tuotanto, kaikki tukee toinen toisiansa ja luo näkyvyyttä kokonaisuudelle. No, tämä rajalla oleminen on meille keskipohjalaisille tuttu teema. Me ollaan pieni maakunta ja meitä ympäröi aika lähellä rajat. Ahdistaako rajat Keski-Pohjanmaalla kulttuurin tuottamisessa? Ei ahdista. Me ajatellaan kyllä, jos ajattelee oopperayhdistystä, niin me ajatellaan itseämme niin kuin kansainvälisenäkin toimijana. Me ollaan kierretty Ruotsissa meidän Döbeln oopperalla ja katsotaan kohti Eurooppaa ja mietitään näitä rahoitusmalleja just näihin 2 ja 3 välisiin tapahtumiin. Missään nimessä me ei koeta rajoista ahdistusta ja me ollaan ylpeitä, että tällä alueella on tällaista niin kuin talenttia. Täällä on paljon hyviä ääniä, täällä on paljon hyviä muusikoita, tämä on niin kuin meidän vahvuus. Ja me mielellään pidetään se Kokkolan oopperakesä täällä, josta nämä ihmisetkin on, jotka siihen osallistuvat ja monet ovat sellaisia festivaalipalaajia, jotka tulevat tuolta muualta Suomesta tai ulkomailta ja tulevat takaisin näille kotikonnuille, jotakin suhteita ja sukulaisuuksia on täällä. Ja mun mielestä länsirannikolla kuuluu olla
kaikkia. Ei pidä ajatella mitään rajoja. Miksi pitäisi ajatella tämmöisiä pikkurajoja? Mä kyllä näen enemmän, että tämä on niin kuin länsirannikko eikä mikään joku vaan Keski-Pohjanmaa. Ei voi oikeastaan, aina on sanonut sitä, että jos on kultamunia 5 kappaletta, niin miksi asetella jokainen eri metsään tonne? Että miksi ei panna niitä yhteen isoon koriin, että ne loistaisi vähän kauemmaksi? Tässä Rajala-teemassa tullaan myös tähän talkootyöhön ja palataan vielä tähän työteemaan ja tuottavuuteen, vaikuttavuuteen ja työllistämiseen, joka on aika iso juttu myöskin. Miten te näette kulttuurin, kun puhutaan luovasta taloudesta? Onko se realismia puhua tuottavasta työstä kulttuurin alalla tulevaisuuden tällaisena ihan oikeana taloudellisena merkittävänä tekijänä, esimerkiksi meidän alueella? Minusta ehdottomasti minua aina itseni huolestuttaa se ja surettaakin se, että kulttuurista puhutaan vapaa-ajan harrastuksena. Ajatellaan, että se on vain sitä, jota hyödynnetään siinä vaiheessa, kun meillä on vapaata. Eli silloin se kilpailee niin kuin monenlaisten muiden huvipuistojen, jukumaiden tai vasta sen kaltaisten toimijoiden kanssa. Minusta sen sijaan pitäisi puhua ihan selkeästi siitä, että kulttuuri on tuotannon tekijä. Se on taloudellisen tuottavuuden lähde. Ja siihen pitäisi suhtautua myöskin ihan virallisissa keskusteluissa ja ohjelman laatimisissa siten, että sillä rakennetaan meidän alueelle hyvinvointia ja tulevaisuutta. Eli siitä tulee oikeasti euroja tälle alueelle. Mä oon samaa mieltä, että jos ajattelet, että meillä on vaikka 500 000 euron budjetti silloin, kun on tuommoinen iso tuotanto, esimerkiksi viime kesän taikahuilu, niin kyllä siitä menee yli 200 000 palkkamenoihin, josta suuri osa maksaa veronsa täällä. Kaikki ne ihmiset, jotka tulee, ne ostelee täällä noin kuukauden tai 5 viikkoa, käyttävät, kuluttavat rahojansa, maksetaan vuokria, kaiken näköistä. Ja sitten kaikki ostopalvelut tänne alueelle, niin ei nekään ole pikkurahoja. Kaikki raha, mikä me kerätään valtiolta, kaupungilta, sponsoreilta, niin kyllä se suurin piirtein kaikki tulee tänne jollain tavalla takaisin, että ilman muuta se on tuottava. Tässä loppuu sitten paluu arkeen. Miten Rajalla eletään tällä hetkellä, eli tulevaisuuden näkymiä ihan teidän omista toiminnoistanne käsin? KH Rennunin museo, miltä näyttää vaikkapa talouden näkökulmasta elämä? Talouden näkökulmasta sain juuri tiedon, että valtionosuuksia tullaan leikkaamaan huomattavasti ensi vuoden osalta. Ja se on tietysti erittäin surullista, kun valtionosuusjärjestelmää juuri luvattiin ja aloitettiinkin parantaa meidän näkökulmastamme. Ja nyt sitten tulee kylmää vettä niskaan. Talouden näkökulmasta ei näytä hyvältä. Se tarkoittaa sitä, että täytyy kehittää uudenlaisia hallintomalleja, rahoitusmalleja. Sen sijaan kehittämisen näkökulmasta näyttää erinomaiselta ja täytyy vain uskoa tulevaisuuteen. Eihän siinä mitään muuta voi. Mikä on oopperalle tänä päivänä akuutti asia? Minkä asian kanssa, mitä te pohditte juuri nyt? No nyt me valmistellaan vierailunäytöstä meidän 2010 Carmenista tuonne Musiikkitaloon. Ja se on helmikuussa siellä 12. päivä. Ja sitä tässä nyt rahoitetaan. Kierrämme sponsoreita ja ehdotamme heille jonkinnäköistä sponsoripakettia. Ja tämä syksyhän aina menee meillä rahankeruussa lokakuussa. Mehän kerätään aina joka vuosi uudet rahat. Meillä ei ole mitään pysyviä rahoja, mitkä tulee mistään. Että meillä menee loka-marraskuu siihen, että me kerätään rahat ja tehdään suunnitelmat. Ja sitten täytyy katsoa, että voidaanko niitä suunnitelmia toteuttaa, että paljonko sitä rahaa tuli. Ja silti on vielä se riski, että me ollaan koko ajan niin kuin riskillä elämme, että sitten on vielä se riski, että meneekö kaikki liput vai ei, mikä määrä lipuista menee. Niin tämä on sitä ajankohtaista syksyllä, just tämä seuraavan vuoden rahoituksen hakusuunnittelu ja niin edelleen. Ja sitten meillä on oopperakesäkin heti alkukesästä, niin sitäkin molempia pitää nyt tässä rahoittaa.